Nuna Next System-kokonaisuus perustuu tuohon Base Next Isofix-alustaan, mikä on rotaatiotoimintainen, ja siihen saadaan asennettua 4 erilaista turvaistuinta. Ensinnäkin siihen saadaan kiinni tuo Nunan Carry, mikä on vaunukoppatyyppinen, makuasennossa poikittain asennettava istuin, mitä voi käyttää aina 9 kiloon saakka. Lisäksi siihen saadaan tämä Pipa Next, mikä on yksi markkinoiden kevyimmistä kaukaloista painaen vain 2,8 kiloa. Lisäksi siihen saadaan kiinni Arra Next, mikä on makuasentoon kallistuva turvakaukalo, ja makuasentoa pystyy käyttämään myöskin ajon aikana. Lisäksi alustaan saadaan kiinni myös tämä Toddle, mikä on 19 kiloon saakka, 105 senttiin noin 4 ikävuoteen saakka käytössä oleva turvaistuin, mitä käytetään sitten näiden kaukaloiden jälkeen. Toddlea pystyy käyttää sekä selkämenosuuntaan että kasvotmenosuuntaan. Kaikista näistä löytyy rotaatiotoiminto, pois lukien tuo vaunukoppatyylinen carry. Eli käytännössä istuin on helppo asentaa autoon tai lapsi istuimeen, kun istuimen saa käännettyä tänne auto-ovelle päin. Ja siitä se on helppo pyöräyttää sitten matkustusasentoon. Jalusta on tosi helppo asentaa TrueLock Isofix-kiinnityksellä. Lisäksi tämän pystyy säätämään eri asentoihin niin, että tämän saa mahdollisimman liki tuonne selkänojaan. Lopuksi tiputetaan vain jalkalattiaa ja asentaminen on sitten siinä. Kun Isofixit on kunnolla kiinni, näyttää indikaattori vihreätä. Väriindikaattoreita löytyy myöskin jalustan takaosasta, eli kun jalka on kunnolla lattiassa, istuin on matkustusasennossa ja kaukalo on kunnolla kiinni jalustassa, näyttää kaikki vihreätä. Rotaationappi löytyy täältä jalustan takaosasta. Istuimen irrotusnappi löytyy jalustan molemmilta puolilta. Jalustan matala tuki selkänojaa vasten antaa hyvin tilaa lapsen jaloille, kun lapsi matkustaa selkämenosuuntaan. Tässä jalustassa on tosi vahva rakenne ja muovikuori vaimentaa mahdollista iskuvoimaa. Lisäksi jalka antaa myöskin vaimennusta mahdollisissa törmäystilanteissa. Tämä jalustan pituus on 65 senttiä, leveys 41 senttiä ja korkeus 48 senttiä ja tämä painaa 7 kiloa. Niin kuin näkyy, on tämä Next System-kokonaisuus ihan supermonipuolinen ja tosi pitkäikäinen setti, kun jalustaa pystyy käyttämään vuosien ajan. Ja käyttö, se on kyllä helppoa.